Tervehdys! Tulin kertomaan teille vähän mitä tähän viimeiseen vuoteen on mahtunut erilaisia kuvausprojekteja. Tässä on ollut aika jännittävä vuosi itselläni. Aloittanut kuitenkin tässä ammattikorkeakouluopinnot, toiset sellaiset itselleni. Sitten aloittanut videokuvauksen. Sekin projekti tai se homma on lähtenyt aika kivasti käyntiin. Siellä on ollut tosi kivoja projekteja asiakkailta minulle tarjolla ja on tulossakin lisää kaiken näköistä, mutta keskitytään vähän muutamiin projekteihin, mitä tässä on viime aikoina tullut tehtyä. Aloitetaan viimeisimmästä, joka tuli uunista ulos eilen itse asiassa. Ja, Rammy, minä itse asiassa tiedä mitenkä pitäisi lausua tämä heidän yrityksensä nimi, mutta Rammy kirjoitetaan ja toimii täällä Vuorelassa ja tekee mönkijöihin lumilinkoja ja ruohonleikkureita. Ja, aloitettiin lumilingoista tämä kuvaus tietysti luonnollisesti nyt kun on talvi. Ja aloitettiin tekemällä mainosvideo, jonka minä sain itse suunnitella, konseptoida, toteuttaa. Oli kivaa. Olosuhteet ei ollut videon puolesta niin hyvät kuin toivoin. Olisin toivonut vähän aurinkoisempaa keliä, mutta ei voi mitään. Aina ei voi valita. Nyt oli niin monesta asiasta kiinnittämään, että ei voitu ihan vapaasti valita päivää, milloin kuvataan. Mutta hyvä video saatiin omasta mielestä aikaan ja asiakas on tyytyväinen. Se on pääasia. Ja sitten kuvattiin myös stillkuvat. Ja ne kuvattiin tuossa itse asiassa viime viikon perjantaina ja silloin oli olosuhteet kohdalla. Silloin oli niin täydelliset olosuhteet kuin olla ja voi. Aurinko paistoi pienen harson läpi ja lumi pöllysi ja ai että tuli ihanan näköisiä kuvia. Itse tykkään tosi paljon siitä kuvaamaailmasta, mikä saatiin aikaan. Sittenhän meillä on ollut tässä viimeisen vuoden aikana luonnollisesti Kalpan kuvaukset. Kalpalle olen kuvannut tällä kaudella nyt 10 vuotta mainoskuvia. Ja nämä perinteiset pelaajakorttikuvat kuvattiin, mitä käytetään myös kaikennäköisessä markkinoinnissa ja tapahtuma-ilmoituksissa ja vaikka missä vilisee ne kuvat. Ja sitten bussimainokset, mitä aina tosi kivaa päästä suunnittelemaan ja toteuttamaan. Ja bussimainokset pyörii itse asiassa vieläkin tuolla Kuopion katukuvassa. Käykää katsomassa, siellä niitä vilisee. Itse asiassa tällä viikolla käydään suunnittelemassa sitten ensi kauden kuvioita. Istekille olen kuvannut paljon viime aikoina tai viimeisen vuoden aikana. Olen kuvannut tapahtumia, olen kuvannut kuvapankkia, olen kuvannut henkilökuvia, kuvaan nyt tässä ympäri vuoden semmoista luontokuvapankkia. Käyn kuvaamassa eri vuoden aikoina maisemia aina kun kelit ja maisemat vaan sattuu olemaan kohdillaan. Heidän kuvia en vielä tässä pysty ihan hirveästi näyttämään, mutta ehkä muutama kuva tässä on pyörinyt vilahtaa tällä videolla. Ja sitten nostetaan sieltä sellainen ihana pitkä projekti kuin Savas-säätiö. Savas-säätiöllä on tuki- ja koulutus- ja asumispalveluita kehitysvammaisille ja autisteille. Ja tämä projekti on ollut itselleni ihan todella upea toteuttaa. Mä oon saanut suunnitella siihen videoita itse asiassa. Tosi laajoja kuvapankkeja on kuvattu eri palveluihin ja henkilöstöä on kuvattu ja videojuttuja on tulossa itse asiassa lisää tällä viikolla. Ja mitäs mä siitä kertoisin, aivan mahtavia ihmisiä on saanut tavata ja kuvata tämän projektin aikana niin aitoja fiiliksiä ja tunteita, että niitä on vaikea feikata ja näytellä, että aivan mahtava projekti itselleni. Ja uskoisin myös tässäkin, että asiakaskin on ollut todella tyytyväinen varsinkin tuohon videopuoleen. Sitten Kalpallehan minä kuvasin myös tuon voittajaksi-seminaarin. Kävin sen itse tapahtuman kuvaamassa. Tein myös tapahtumakuvausta. Olen
tehnyt sitä lähinnä vaan yrityksille, mutta itse asiassa tähän semmoinen välirensyyli, että kuvasinhan minä tänä vuonna vanhojen tanssitkin, mikä ei ole semmoista, mitä minä normaalisti teen, mutta nyt tuli tehtyä sellainenkin keikka ja itse asiassa oli aika kivaa. Ja näin suht tuoreena tyttölapsen isänä niin oli jotenkin jopa liikuttavaa katsoa vanhojen tansseja ja miettiä, että olenkohan minä vanhempana tuolla yleisössä joskus 15 vuoden päästä. Toivottavasti saa nähdä. Mutta voittajaksi seminaarin tosiaan kuvasin ja kuvasinpa Kalpalle myös Kuvapankin ottelutapahtumasta. Olin kuvaamassa Kalpa Ilves-pelissä, en kuvannut peliä. Kuvasin enemmänkin yleisöä ja tapahtumaa, mitä kaikkea siihen ottelutapahtumaan liittyy. Siihen liittyy ihan hirveän paljon enemmän kuin se itse jäällä tapahtuva toiminta. Näin tulevaisuuden palvelumuotoilijana, niin olisipa kiva joskus pilkkoa tuommoinen Kalpa ottelutapahtuma palasiksi ja katsoa, mistä kaikesta se koostuu ja mitä kaikkea siellä voisi parantaa ja mikä kaikki siellä toimii ja ehkä opinnäytetyö, en tiedä, kuuleeko Kalpa. Mitäs minä vielä nostasin esille? Minä nostan vaikka tuolta semmoisen kuin R-Natives. Toimii Kuopiossa, tekee RNAhan liittyvää lääketieteellistä toimintaa. En avaa sitä sen enempää, kuin en itsekään sitä välttämättä osaa tarpeeksi kertoa, mutta heillekin olen kuvannut muun muassa Kuvapankkia. Heillä on ne kuvat jo ollut pitkään käytössä ja sitä on täydennetty nyt sitä Kuvapankkia, kuvattu uusia henkilöitä, heidän toiminta on laajentunut aika paljon ja ollut kyllä ilo kuvata niitä, ollut ilo nähdä myös niitä kuvia heidän kotisivuillaan käytössä, näyttää aivan todella hyvälle. Semmosia, olipas siinä hengästyttävää monologia, mutta se mitä minä toivoisin tulevaisuudelta ja teiltä mahdollisilta asiakkailta, varsinkin näitä videoprojekteja. Olisi kiva tehdä asiantuntijavideoita, kuten vähän niin kuin tämä. Ja olisi kiva tehdä videopodcasteja. Itse asiassa sellaista ollaan itsekin tekemässä itsellemme Laitisen Antin kanssa, mutta katsotaan millä aikataululla. Mainosvideoita, yritysesittelyvideoita, My Day-videoita, sosiaalisen median videoita, niitä olisi kiva tehdä ja totta kai noita kuvapankkeja ihan todella kiva tehdä. Ja se mitä mä ehdotankin, niin mitäpä jos samalla kun kuvataan se kuvapankki, niin kuvattaisiin pieni videokuvapankki niistä samoista tilanteista, niin olisi teillä sitten sellaisia visuaalisia materiaaleja, jotka keskustelee keskenään, koska se on brändityössä aika tärkeää, että matskut näyttää samalle. Semmoista. Lähestykää minua kuvausta ja videoita ja itse asiassa koulutustenkin merkissä. Minähän koulutan myös kuvaajia ja koulutan myös ei-kuvaajia. Koulutan ihan tavallisia ihmisiäkin kuvaamaan paremmin, kuten vaikka yrityksen markkinointiporukkaa. Jos haluatte parantaa omia kuvauskillejä, niin järjestetään teille koulutus. Mä räätälöin ne aina yrityksen tarpeisiin. Mutta semmoista tällä kertaa. Näitä videoita toivottavasti tulee kohta lisää. Morjes!